Elikkä sitten, että päärynöitä teillekin, että minä olen Ditex ja esittelen minun uuden tietokoneeni tänään teille. Tällä kertaa. Windows 7 Ultimate on toi versio. Olisiko ollut uusimpia päivitettyjä 2014 versiota. Muokattu versio tietysti. Skinpack on Nox. Ja niin poispäin. Siellä se itse asiassa kurisee. Joo, niin. Näytönohjaan on Nvidia GeForce GTX 630 ja suoritin on Intel Core, olisiko se ollut i7. Keskusmuisti on 2 teraa. RAM-muistia 8 gigaa. HP emolevy 2 writeria. Toinen ei ole käytössä, ei ole vielä laitettu johtoja. Joo. Kyllä se hurisee. Joo. Kyllä se kauheeta mobiilia pitää. Joo. Ja taisin kai sit mulla uusi kone ja I am Ditex tarkentais. Ei tää nyt suostu tarkentaa. Ditex kuitenkin siinä lukee. Joo, mä olen Ditex. Ensimmäisenä nähdään uusia videoita tulossa. Nähdään pian.